ge ordet över Jukka Mallinen som har bland annat översatt ett kapitel ur Andris kommande bok om skådespelare och om teater och kanske har ett följande kapitel på gång redan. Jo, hej på alla. Lasku och Proosivo. Det är välkomna på ukrainsk. Jag är ingen någon teaterspecialist, men jag vet någonting om östeuropeisk upplevelse och ukrainsk identitet. Och jag vill säga någonting om detta, om andra i denna kontext. Och ursäkta mig, jag ska göra det på finska. Ehkä aluksi pari sanaa tuosta Andrein estetiikasta, koska hän itse asiassa sanoi tuossa vastauksessa yhden erittäin paljastavan asian mun mielestä. Andreitahan on nimitetty skandaalimaiseksi ohjaajaksi, mutta mun käsittääkseni hän lähinnä pyrkii näillä skandaaleilla rikkomaan tämän akateemisen teatterin ja teatterin reseption perinteen. Hän ei pyri shokkiin, ei ainakaan shokin vuoksi, vaan hän pyrkii niin kuin intensiiviseen teatterin vastaanottamiseen. Ja hän pyrkii rikkomaan sen rutiinin, jolla me useasti katsotaan teatteria teatterin katsomisen perinteiden mukaisesti. Niin kuin hän itse tuossa erittäin syvällisesti sanoi, että katsoja on opetettu katsomaan tietyllä tavalla tiettyyn katsomisen rutiiniin. Ja hän pyrkii pääsemään suoraan sydämeen, eli ohi sen rutiinin. Hänen poetiikassaan useasti hän käyttää paljon joukkokohtauksia, kaoottisia joukkoja. Hän dramatisoidessaan tekstiä lähtee yleensä hyvin kauas siitä alkutekstistä. Hän käyttää tekstiä vähän. Ja hän selvästikin pyrkii tämmöisiin fyysisiin kokemuksiin ja niin kuin fyysiseen vastaanottoon. Siinä suhteessa Andrein estetiikka muistuttaa paljolti mun mielestäni esimerkiksi tuon moskovalaisen kirjailijan Vladimir Sarokinin alkuteoksia ja niiden toimintatapaa. Andrein teokset on myös hyvin tämmöisiä visuaalisia tai kuvallisia. Aika paljastavaa se, että sikäli kun mä tiedän, hän alun perin halusi opiskella niin kuin elokuvaohjaajaksi. Toisaalta hänellä on paljon tämmöistä groteskia, surrealismia, jopa hallusiinaatioita, että tässä tuntuu koko tämä eteläslaavilainen Mustanmeren alueen kulttuuriperintö. Andreita on nimitetty, sanottu, että hän kuuluu tämmöiseen teatterisukupolveen, niin sanottuun haudankaivajiin. Edellinen sukupolvi oli tämä moskovalainen neuvostoliittolainen 60-luvun teatterisukupolvi, Juri Ljubimov, Kama Ginkas esimerkiksi. He tekivät paljon hyviä asioita ja veivät teatteria ja myös teatterin sisältöä hyvin paljon eteenpäin, mutta he joutuvat hyväksymään tietyt Neuvostoliitossa annetut rajat. Ja tämä haudankaivajan sukupolvi selvästikin pyrkii ennen kaikkea rikkomaan nämä rajat, vapautumaan täydellisesti estetiikan, nimenomaan neuvostoestetiikan myös kehittyneen antamista rajoista. Mä oikeastaan jakasin Andrein tuotannon tai esitykset kahteen osaan. Toisaalta hän tekee tämmöisiä universaalisia teatteriesityksiä niin kuin kansainväliselle teatteriyleisölle. Kaikki nämä Tšehovit, Dostojevski, Shakespeare ja niin päin pois. Mutta mulle henkilökohtaisesti kiinnostavampi on semmoiset esitykset, joissa näkyy tämä ukrainalainen ja itä-eurooppalainen kokemus. Andreihan on kasvanut aikuiseksi tuossa niin myöhäisen pysähtyneisen kauden ja perestroikan aikana kokenut Neuvostoliiton hajoamisen ja tietysti myös tiettyjen tämmöisten uusien vakauksien syntymisen. Ja tämä on mun mielestä mulle henkilökohtaisesti se kaikkein kiinnostavin konteksti, jossa hän toimii. Esimerkiksi tämä Ukrainan kansallisen identiteetin herääminen, sehän oli pahasti pakastettuna paitsi koko neuvostoajan myös jo niin kuin tsaarivallan aikana
paljolti. Et siinä suhteessa hänen esityksensä niin kuin esimerkiksi Gogol Solzhenitsynista, Holodomerista, jopa Jerofeevin Idiotista on ollut mulle sitä hänen työnsä niin kuin ydinaluetta. Hänen vaikutteistaan ja Andrei ei mun kannalta ottaen oikeastaan kuulu tähän venäläiseen teatteriperinteeseen, vaan hän eroaa siitä voimakkaasti. Hänen yhteydessä on viitattu tämmöisiin tekijöihin kuin Grotowski tai Zanussiin, mikä on paljastavaa. Mutta erityisesti paljastavaa hänen vaikutteistaan on tämmöinen elokuvaohjaaja kuin Sergo Parajanov. Parajanov oli erittäin kiinnostava tekijä, joka eli siinä Ukrainan, Georgian, Armenian välimailla. Hän teki semmoisia elokuvia, jotka oli lähinnä tämmöisiä kuvasarjoja, jopa valokuvasarjoja, joissa oli tämmöisiä barokkisia kuvia, barokkisia esineitä. Ja Parajanov, niin kuin myös Zoltok, ehkä kuvastaa nimenomaan sitä eteläistä kulttuuripiiriä, joka rajoittuu Venäjään, Puolaan, Ukrainaan, Bessarabiaan. Et siinä suhteessa hänen yhteydessään on viitattu joskus jopa esimerkiksi niin Fellinin ja Salvador Dalin, ja tämä ei suinkaan niin kaukaa haettu vertaus kuin voisi aluksi ajatella. Mutta itse asiassa haluaisin viitata myös tämmöiseen vanhempaan historialliseen ukrainalaiseen perinteeseen, nimittäin ukrainalaiseen barokkoon. Barokko tuli 1600-luvulla Ukrainaan Kiovan hengelliseen akatemiaan lännestä, lähinnä Puolasta. Syntyi tämmöistä ukrainankielistä syllabista runoutta ja koulunäytelmiä, joita esitettiin nimenomaan näissä jesuittojen johtamissa koulussa ja oppilaitoksissa. Tämä ukrainalainen barokko, se toi ukrainalaisen kulttuurin tämmöisiä formaalisia ja groteskeja elementtejä. Ja tämä on semmoinen sisältö, jota ei ole venäläisessä kulttuurissa, että venäläinen absurdi ja groteski syntyi vasta 1800-luvulla ihan eri teitä. Näistä tekijöistä voisi mainita esimerkiksi Ivan Kotlarevskin, mutta erityisen kiinnostava hahmo oli tämmöinen idealisti, filosofi, pappi Hrihori Skovoroda. Hän oli teologi, idealisti.